Kuopiosta. Ilta. Välimäki. Tuli minulle tutus. Sillä tavalla, kun olen asunut täällä vuosia, että olisin tuolla Sammanistossa. Pohjois-Suomen korkeimpien murien takana. Tuossa oli merkillinen paikka ja usein aikana Jumalan kädellä omaa jälkikäteen. Eikä sitä mitään tulisikaan sen etukäteen edes. Mä lähdin semmoisella äkkilähdellä tuolla Turun Kakolasta Riihimäen bunkeria. 06 joulukuussa. Siellä mä olin sen tosipaikan eteen kohtaamaan sen menneisyytenä ja kaikki se, mitä mä olen touhunut. Semmoisella osastolla, missä oltiin 22-23 tuntia vuorokaudessa, oltiin 9 selissä ja on semmoinen häkkivuoro. Ja sitten talon pastori Lauri Vilmi, joku saattaa tehtyä varmaan niistä tunteista, tuli käymään sinne. Hänellä on tämmöinen armolahja, kun henkeä käyttää sen armolahja. Hän sanoi mulle, ennen kuin oltiin vaihdettu sanakaan, että hän näkee susta valtia, että sä oot esirukoista lapsi. Ja välittömästi mulle tuli tietenkin mieleen, niin uskovaa edesmennyt äiti, uskovat isovanhemmat. Ne muut ihmiset, jotka ovat olleet puolesta koko tämän 40 vuotta. Ja mä en ihmetellyt sitä, vaikka mä en usko solkkaan, mutta kyllä mä oon nähä sitä aina tiedä, niin kuin jokainen tämän hetken suomalainen mies tietää. Pippikoulut ja muut käyneenä. Niin. Ja ateisti on ikinä ollut, että mä oon äänetellyt, että Jumala on. Mutta mulla kesti melkein 42 vuotta, niin kun mä tajusin, että Jumalalla on myös poika. Yksin armosta armahtaa meitä, riippumatta siitä, mitä me ollaan tehty. Ja tähän armoon sitten olen päätin tarttua viime torstaina päivällä 6 vuotta sitten. Siinä tapahtui jotain perinimellistä, niin kuin sanotaan, että tulin uskoon, mutta mä kyllä tunsin, että usko tuli minua, että jotain niin kuin olisi juhlittu kevyttä voimavirtaa läpi päästä varpaisiin. Ja mä tajusin, että se oli pyhä henki. Mä en kyllä oikein muuta siinä sopettelin, että kiitos Jeesus. Mä tajusin, että mä oon tullut uskoa. Ja siinä samalla hetkellä tajusin, että mun on tehtävä tilit selviksi virkavallan kaiken menneisyyden kanssa. Että tämä on mun viimeinen mahdollisuus selviytyä kunnialla tästä elämästä. Toiset tulee uskoa tämmöisessä tilaisuudessa ja kaverijohdottamana, puoliseudottamana tai TV-välttöllä tai miten. Mä olin yksin selvissä ja mä katsoin sitä. Siellä on varsinainen peili, vaan semmoinen kirkas peilti sen seinässä. Kattelin sitä eteen ja mä tajusin, että nyt on vakava paikka. Nyt ratkaistaan mun se asia, että missä mä vietän mun ikuisuuteni. Koska tämä Jumalan sana Raamattu opettaa aika selkeästi, että eikä se aika selkeästi, vaan hyvin selkeästi, että hyvin mustavalkoinen juttu, että mulla on ikuisuus olentoja. Me tullaan viettämään tämän maallisen elämän jälkeen ikuisuus joko kadotuksessa, ikuisessa erossa Jumalasta tai sitten Jumalalla on paratiisissa. Mä en ymmärrä, mikä siinä on, että 2000 vuotta tätä asiaa on käsitelty näissä saleissa ja muualla, niin kuitenkin pieni prosentti väestöstä ymmärtää tämän, että ei ole mitään muuta niin tärkeää kuin se. Meitä pilkataan näitä asioita mediassa, tehdään sketsejä ja sitten on tämmöisiä, niin kuin tasan viikko sitten Kallion kirkossa, niin yleensä mä viittasin ketään moittia, mutta nyt on ihan pakko, niin Jari Sarasvo, niin mä kuuntelen ne juttuja hänestä, niin hän on niin kova jätkä, että hän antaa Jumalalle anteeksi. Mä en voi käsittää, mistä tuommoinen kumpuaa, että ei se ole mitään järkeä. Mä oon tehnyt kovia juttuja, mutta en mä ollut mikään kova jätkä.
en saanut syliä ja palauksia pienenä, että kun oli väkivaltainen alkoholisti isä, joka hakkas mua vuosikaudet, niin siitä on kyse. Ja totta kai nuoresta pojasta, jos sitä kasvatetaan väkivaltaista idioottia, niin siitä tulee väkivaltainen idioottia. Sillä mä olen sanonut, että vanhempien tehtävä on kasvattaa lapsista kunnon ihmistä. Usein se ei onnistu, jos parhaan maailman tahto se siltikään onnistu. Mutta se johtuu siitä, että tämä ympärillä on maailma. Täällä se ruhtelus, mikä täällä juhlii, se on saatava. Kaikki mietitään rahassa. Mä en ole ikinä käynyt Amerikassa ja siis Yhdysvalloissa. Enkä ole mennäkään, enkä varmaan pääsekään tällä taustalla. Eikä ole niin väliskään. Mutta tunnen tyyppejä, jotka olisivat menneet, että onko täällä varmaan joku käynyt niin. Se on melkein ensimmäinen kysymys, mitä estetään. Saastat maihin, että paljonko sä tienaat vuodessa? Jos se on ollut miljoona dollaria, ei mitään. Sitten se on ohjelma, että ei se mitään. Vähintään miljoona pitää tienata. Ei se ole mitään järkeä. Yksi silkiäinen päällikkö on sanonut, että en muista nimeä, mutta että sitten kun viimeinen vesistö, joki, järvi on tuhottu, pilattu, viimeinen puu kaadettu, viimeinen eläin on tapettu, sitten valkoinen ihminen ymmärtää, että rahaa ei voi syödä. Täällä monin saarnaa, mä en halua olla mikään saarnamaisen, mutta todistan siitä, mitä Herra on tehnyt mulle ja sen muutoksen. Ja tää on älytön tää kontrastina menneeseen elämään, että perustin oman jengi, joka oli tavallaan semmoinen yksilisarmeja ja mun titteli oli niinkin ihan komentaja, vaikka en ole kerran saarnamaa. Ja se todellinen kusipää vanha latini sai seuraajia kymmenittäin, vaikka mitä se olon taputteli, että se viime juttu. Onneksi nyt kun 6 vuotta mennyt, mä olin täällä Riimassa, mä olin 5 vuotta, niin siellä ei juuri kukaan kääntynyt eikä tullut uskoa eikä kuunnella, mutta tuolla Kuopiossa nyt on alkoi syksyllä oma kristillinen kuntoutusosasto, se on 6 kuukautta, ne on kaikki uskossa. Aamen. Mä saan niitä evankelioista koko ajan, kyllä mulla kysymys. Mä en kuulu siihen kurssiin niitä, mutta tulee jatkuvasti kysymään, että mites tää. Mä neuvon parhaani mukaan, sitten jos mä jotain ymmärrän, niin kysytään pastorilta tai muuta, tai rukoillaan viisautta. Ja Raamattu on opettaa, että keltä puuttuu viisautta, niin alkoi olla tähän haulisti antava sitä kaiken. Mutta epäilemättä, jos sä epäilet, ei mitään tapaa. Pitää luottaa lapsi isäänsä. Siellä on muutama mukka mun sellissä ollut teidän uskoratkaisuja. Sen takia mä oon tähän näin lähtenyt kertomaan tästä ikimäisestä sanomasta Jeesusta, koska täälläkin saattaa olla ihmisiä, kenet tää mun puhe, vaimon laulu, Vesan sana, mikä tahansa, se on pikku juttu, mikä saattaa sytyttää se kipin. Se on isot asiat kyseessä, kun puhutaan siitä, missä se ikuisuus vietetään. Sen tärkeimpää kysymystä ei ole. Mun entinen elämä oli semmoista, että mä täytin jäädä muuten 48 vuotta, kun mä oon verokirjalla siitä tehnyt töitä, niin nyt kun mä oon alimpin kolumnistina ollut vähän toista vuotta, niin maksan prosentin veroja sille. Saan muutaman satasen loppuun. Ei ole mikään ylpeinen aihe, mutta niin kun on se käsittämätöntä, että tämä nykyyhteiskunta tuottaa tämmöisiä tyyppejä, jotka on 50-vuotiaita hyvässä kunnossa, eikä ole päivääkään tehnyt reellistä työtä. Jotain mätähän tässä täytyy olla, koska Raamattu opettaa meille, että Paavali kirjoittaa, että jos se joku haluaa tehdä työtä, niin ei se pitäisi syödäkään mitään. Niin. Tähän haluaisin muutoksia. Monesti mä oon nyt Herran avulla, Herran on siinä armahtakoon, niin mä oon saanut todella mahtavan elämänkumppanin vaimon, joka nyt itse sitten vasikoi kaikille, miten me ollaan tavattu ja mä oon kieltänyt kertomasta. Tuntuisi, että nyt kun ne 40 vuotta meni sen toisen herran palveluksessa, niin jos vielä saisi 30-40 vuotta palvella tätä todellista herraa, se, jonka poika on tämän maailmanruhtina voittanut jo ristillä Golgatalla 2000 vuotta sitten. Se taistelu on käyty jo, tulos on selvinnyt. Tämä kaikki on vaan teatteria. Tämä saaripää vetää hämää ja syöttää meidän nuorisolle huumeita ja vaikka mitä, ja seksiä ja väkivaltaa tursua joka tuutista.
Älkää menkö siihen rikkoon. Pitäkää kiinni siitä, mitä olette rippikoulussa ja vanhemmistoveljille, keltä tahansa uskoilta oppineet. Jos olette uskossa, niin omistakaa se, pysykää se, pitäkää kiinni siitä. Mitä tahansa tapahtuu. Mä sanoin, että olisi maallisen kovin tragedia itselleen, minkä mä voisin kuvitella se, että millä tuli saavuilla vaikka vaihtamassa. Mutta Jeesuksesta mä en silti vaikka minkä, niin kuin Paavali kirjoittaa, että elämä on Kristus ja kuolema on voitto. Jos joku reikäpää jengiläinen tai joku haluaisi nyt sitten vaikka kostaa mulle jotain, en tiedä mitäkö, mitä mille pahaa tehnyt, niin vaikka ampuisi mut huomattu riinnän kadulle, niin ei mua haittaisi ollenkaan. Mä pääsin sinne, miten mä oon matkalla. Ja mä uskon, että Herra haluaa vielä muutaman vuoden mua pyörittää täällä kertomassa ihmisille tästä. Eikä tämä ole mikään, tämä on maailman tunnettu juttu. Mä olen joskus, kun olin pikkupoika ja elvistä, kun olin 77, mitä mä olen ollut silloin 11, niin mä katsoin lehdistä, että mikä onko tämä, että kaikki kirjoittaa näin kuin kuningasen. Ostin sitten ekan levy, kun sai vähän rahaa, mä reikäräsin jotain, niin elviksen rock'n'roll-kakka, niin mä kuuntelin ja oli vähän käynyt ääni kova jätkä. Mä ihan elvistä, mä olen tuossa Nahataksakin elviksen kuva ja vain käsin poistaa se, että nyt ei tuota takia mukaan. Mahtava ääni, mutta mä löysin vielä kovemman jätkän tuossa 6 vuotta sitten. Ja Elvis on kuollut. Mä haluan uskoa, että hän on taivaassa. Mä oon niin kova Elvis, että mä haluaisin, että Elvis olisi säästä vetänyt sinne palaille ja olisi vaimallisen vaikka tanssi. Mutta niin Jeesus on kerran kysynyt, että kovana on, että Ritto on Sörkässä, eli Helsingin keskusvaltalassa, että kuka on sun mielestä maailman kovin jätkä? Se ei sanonut mikään klintiis, mutta se on, että Jeesus Kristus. Kyllä. Ja täällä kukot tulee valittamaan tuolla mulle usein. Mä oon itse oppinut tämän läksikosta ihan hiljattain, että nää pilkkaa ja meidän osastossa on semmoinen sopimusosasto, että me vedetään paperin linjalle, että me ei käytä päihteitä, meillä on ovet auki, me saadaan olla vähän vapaammia. Nämä muut pilkkaat, me ollaan selkärangattomia, ötököitä, listoja, vaikka mitä. Niin mä oon sanonut, no, mitä sitten, että onko ne sylkenyt sun naamalle tai ruoskenut sun tai hakanut tai ollaan halunnut ristiin? Hei, sitten mä oon sanonut, että ollaan siunannut niitä. Jeesukselle tehtiin kaikki temmo, mitä ihminen keksi. Mitä hän teki? Kaikki missä tiedetään, voidaan sulkea evankeliumista. Hän sanoi, että isä annoi heille anteeksi, että tiedä mitä hän tekee. Samoin meidänkin pitää sanoa, että siinä se temppu on. Helppohan meidän on oikeastaan, mulla on tuossa toi Ville, niin Riihmäen oma poika, niin sitä ei sanoa muuten kirkkoon millään vankilassa, mutta tossa se nyt istuu. Niin, mutta niin helppohan on häntä tervehtiä, on hänelle ystävällä. Hän on ystävä, tunnettu 10 vuotta. Niin, ei ole korin palloa ja ehti vaikka mitään. Mutta entäs sitten, kun tulee se ukko, joka ei minusta tykkääkään, innoa tätä, mitä minä edustan. Mutta ilo, niitä on muutama tuolla kohdassa. No, en mä niille inhimillisesti, minun on pakko tehdä se, että mä nyt heidän kanssa väkisin seurustelin, mutta kun ei pidä minun seurasta, mutta joka aamu kuitenkin 6.30 mä oon kolmella ja kannan heitä Herraa, että Raamattu opettaa, että siunatkaa heitä, että sillä tavalla me kootaan tulisia hiilejä niiden pään päälle. Ne joutuu sille paikalle, että ne huomaa itse tehdä sen väärin. Mutta meidän ei tehtävä ei ole kostaa, eikä ilkkua takaisin ja lyödä takaisin. Kuka kostaa? Herra. Se pistää kaikki nämä ukot jossain vaiheessa polville. Viimeistään sitten, kun viimeisen tuomion aika kirja tavataan. Tiedetään kaikki tämä, mitä tämä menee. Sen takia omaa vaellusta pitää tarkata jatkuvasti. Sana sanoo, vertaa, mutta itseään toiseen. Ja mä oon viimeinen ihminen osoittamaan ketään sormilla. Ja enkä mä halua antaa mitään elämänohjeita kellekään, koska mä en itsekään välttämättä tiedä, mutta mä tiedän, mikä on tärkeää. Se on usko Jeesus. Kun katolinen kirkko opettaa, että heidän kirkon ulkopuolella ei ole pelastusta. Se voisi kiteyttää näin enemmänkin, että Jeesuksen nimen ulkopuolella ei ole pelastusta. Aina nimi Jeesus on pelastunut. Tuossa kun mä aina liikutin
tämmöisessä tilaisuudessa, kun iso ihmisjoukko laulaa näitä hengellisiä lauleja. Mulla on Kuopion vapaakin, kun se on myös tämmöinen iso tila ja paljon ihmisiä lauletaan jopa hengellistä laulua. Mä oon tottunut tuolla vuosia. Mä oon ollut vielä 12 vuotta tällä reissulla ja yhteensä noin 20 vuotta vankilassa, niin siellä on muutama ukko, josta ehkä yksi tai kaksi laulaa, jos on ikään. Ja pieni ryhmä siellä ei oikein säästystä, niin sitten kun kuulee, että 10 jopa 100 uskovia laulaa, niin se on mahtavaa. Et uskovien yhteys, seurakunta ja yhteys on tärkeää. Kun sä tulet uskoa ja haluat seurata Jeesusta, niin hakeudu seurakuntaan, uskovien yhteyteen. Kysy kokeneemmilta uskovilta seurakunnan paimenta. Se on niiden tehtävä. Paimen on semmoinen, joka paimentaa. Ne vastaavat sulle ja sitten sä voit itse nostukin Raamatusta. Meillä on sun. Omalla kielellä löytyy täältä, mutta paljon kansan kieli ei ole. Suomessa on kaikki asiat todella hyvin.
vertaat itää läntä ihan mennyt vai? Mä katson tämän elinkautisvangin näkökulmasta. Mä olen nyt 12 vuotta kiinni tätä elinkautista, mikä on minimiaika elinkautissa, mutta ei voi kukaan olettaa, että tämmöisellä taustalla se ei vielä päivätoista vuotta. Siihen voi mennä 15, 16, minkä voi 20, ei sanoa oikeasta kertaa. Mutta verrataanpa mihin tahansa muualle maailmaan. Ruotsissa on siis vähintään 20. Virossa 30, jos selviäisi silläkään, en ikinä kävisi lopunnan käynnissä. Venäjällä en pääsisi ikinä vapaaksi. Entä sitten tämä suurin mahtava Amerikka? Mutta olisi ollut tästä teloitettu monta vuotta sitten. Ei nämä ole hienoja paikkoja. Suomi on hieno paikka. Täällä ei ketään jätetä. Ja nimenomaan sinun kaverillista vanki, siviilipä tahansa, jos se haluaa itse muuttua ja parantaa elämänsä laatua, niin siinä annetaan mahdollista tulla vastaan. Tännekin minä sain Kuopasta tulossa 12 tuntia tärkeä syy, koska johtaja, vaikka ei ole kaustassa, niin on tämmöisten tilaisuuksien puolella. Ja on turha kitistä. Ei ole nimittäin peilys, jos naama on vino. Sitä se on mitä tilaa. Ja Jeesus nimittäin antaa oikean lääkkeen joka tahti. Ja jos ei anna ja hän kuolokorjaa, niin se pitäisi tulla selvinnä päätöskin. Siis päälle. Eli siellä on pelastus.